Hei internet, tässä Juha MyMotolifesta. Tänään teemme nopean unboxingin uudesta GoPro Hero 13 Blackista. Tämä julkaistiin jonkin aika sitten ja se tuli virallisesti myyntiin viime viikolla. Tilasin tämän suoraan GoProlta ja se saapui juuri äsken. Laitoin mukaan myöskin ylimääräisen akun ja akkulaturin sekä magneettisen kiinnityksen, josta hetken päästä lisää. Ensimmäinen asia, jonka huomaa, on se, että pakkaus on erilainen kuin aikaisemmin. Tämä ei tule enää sen pienen kotelon kanssa, mikä oli aika kätevä. Näyttää siltä, että ne ovat lopettaneet sen valmistamisen. Täällä on vähän kirjallisuutta ja ihan ensimmäisenä on huomio, että tämä kamera täytyy päivittää ennen kuin sitä voi käyttää. Tämä on melko tavallista nykyaikana näissä kameroissa. Ja tarroja, monen eri värisiä tarroja, kiva. Ensimmäinen asia, jonka huomaa täällä, niin on tämä uusi latauskaapeli, jossa on 2 USB-C päätä. Tässä on kiinnitys kaarevaan pintaan, esimerkiksi kypärään tai vastaavaan. Kiinnitysjalka ja sen ruuvi. Tässä on uusi akku. Ja sitten on itse kamera. Otetaanpa suojat pois päältä. Aloitetaanpa tärkeimmistä ominaisuuksista. Ensinnäkin ulkoasu ja yhteensopivuus. Hero 13 mitat ovat pysyneet samoina kuin edellisissä mallissa, joten hyvä uutinen on, että vanhat lisävarusteet toimivat edelleen. Kamera on saanut uuden jäähdytyselementin etuosaan, mikä auttaa pitämään sen viileänä pitkissäkin kuvaussessioissa. Ja jos tykkäät minimalistisesta tyylistä, ilahdut varmasti. Kamera on nyt kokonaan musta, ilman sinisiä yksityiskohtia. Kiinnitysjärjestelmässä on tapahtunut mielenkiintoinen muutos. Hero 13 on uusi magneettikiinnitysjärjestelmä, mutta huomaa, että tämä myydään erikseen. Ei huolta kuitenkaan, vanha luotettava sormikiinnitysjärjestelmä on edelleen olemassa. Akun osalta on sekä hyviä että huonoja uutisia. Hyvä uutinen on se, että uusi suurempi akku tarjoaa pidemmän kuvausajan. Huono uutinen on se, että se ei ole yhteensopiva vanhempien GoPro-mallien kanssa. Joten jos sinulla on vanhempi GoPro, et valitettavasti voi käyttää tätä uutta akkua siinä. Liitäntöjen osalta Hero 13 on ottanut askeleen eteenpäin. Siinä on nyt USB-C to USB-C latauskaapeli, joka tulee vakiovarusteena mukaan. Se on kätevä päivitys. Lisäksi kamera on Wi-Fi 6 yhteensopiva, mikä tarkoittaa nopeampaa tiedonsiirtoa laitteen ja kameran välillä. Teknisten ominaisuuksien puolelta GPS-toiminto on tehnyt paluun, mikä ilahduttaa varmasti monia. Muuten Hero 13 jakaa saman resoluution, piirisarjan ja sensorin kuin edeltäjänsä Hero 12 Black. Ohjelmistopuolella on tehty joitain käteviä parannuksia. Nyt voit nimetä esiasetuksia uudelleen suoraan kamerassa, mikä säästää aikaa ja vaivaa. Muista kuitenkin, että kamera vaatii laiteohjelmiston päivityksen ennen ensimmäistä käyttöä. Lopuksi lisävarusteiden ystäville on hyviä uutisia. Hero 13 on saatavilla uusi automaattisesti tunnistava ultralaajakulma-objektiivi, mitä minulla tällä hetkellä ei ole. Ja tulossa on myös makroobjektiivi ja anamorfinen objektiivi, jotka laajentavat kuvausmahdollisuuksia entisestään.
Mutta huomioi se, että jos sinulla on ennestään Lens Mode 2.0, niin se käy tähän uuteen kameraan. Se on vain valittava valikosta aktiiviseksi. Kaiken kaikkiaan Hero 13 Black näyttää keskittyvän käyttökokemusten parantamiseen ja monipuolisuuteen. Vaikka radikaaleja muutoksia kuvanlaatuun tai resoluutioon ei ole tehty, nämä päivitykset tekevät kamerasta entistä käyttäjäystävällisemmän ja monipuolisemman työkalun. No niin, laitetaan tähän kameraan kiinni muistikortti ja akku. Ja testataan, lähteekö tämä käyntiin. Hyvin lähti. Ensimmäiseksi pitää valita kieli. Laitetaan se englanniksi. Sitten on tekstiä valmistajan puolesta. Hyväksytään se teksti. Ja tässä tulee ilmoitus siitä GPS:stä, jolloin sen voi tässä vaiheessa kytkeä päälle pois, mutta valikosta sen saa pois milloin tahansa. Laitetaan se päälle. Tätä kameraa on myöskin mahdollisuus ääniohjata ja tässä vaiheessa kysytään se, että laitetaanko ääniohjaus päälle. Otan sen pois päältä, koska sen voi myöhemminkin valita. Ja sitten tulee QR-koodi, jonka avulla tämän saa liitettyä puhelimen GoPro Quick-appikseen. Nyt kamera on kytkeytynyt tähän appikseen tuon QR-koodin avulla ja se pyytää nimeämään tämän kameran. Käytän vakionimeä Hero 13 Black. Ja nyt se lopulta kytkeytyy tuohon. Uusi nimi on tallennettu. Ja sen jälkeen tulee taas näitä vakiotekstejä. Tämän jälkeen ohjelma kysyy, halutaanko kytkeytyä tämän GoProon muodostamaan Wi-Fi-verkkoon, jonka nimi on Hero 13 Black. Laitetaan yhdistä. Ja sen jälkeen tulee ilmoitus päivityksestä, eli Hero 13 Black versio 1.10 ja sen joitakin avainominaisuuksia. Ja klikataan Continue. Tulee lakitekstiä, hyväksytään ja jatketaan. Ja sen jälkeen kamera aloittaa päivittämisen lataamalla sen päivityksen verkosta ja asentamalla sen itsellensä. No niin, päivitys on valmis ja puhelin ja kamera onnistuneesti yhdistetty keskenään. Tämän ohjelman avulla pystyy tätä kameraa ohjaamaan ihan täysin ja tässä on kaikki kuvaamisen tärkeimmät ominaisuudet. Kuvaamisen voi aloittaa, vaihtaa kuvaamistiloja ja kamerassahan on myös ominaisuus, että tämä automaattisesti lataa nauhoitetut klipit pilveen, jos sellaista haluaa. Mutta mennään näihin ominaisuuksiin myöhemmin seuraavilla videoilla ja katsellaan vain näitä alustavia asioita tästä kamerasta. Siirrytään seuraavaksi noihin muihin lisävarusteisiin, mitä ostin tähän mukaan. Tässä on nyt tämä uusi magneettinen kiinnike, joka on siis samanlainen kuin monella muulla kameravalmistajalla tänä päivänä. GoProtahan on hieman haukuttu siitä, että heidän tämä kiinnitysjärjestelmä on aika hidas käyttää. Eli peukaloruuvilla pitää ruuvata, jos haluaa tämän kameran irti kiinnikkeestä. Ja näitä magneettikiinnikkeitä on alkanut tulla lisävarusteena kameroihin, mutta myöskin toisten kameroiden valmistajat ovat näitä magneettikiinnikkeitä tehneet jo jonkun aikaa. Se täytyy kyllä sanoa, että jos kamera kiinnitetään näistä sormistansa, tai niin kuin tässä magneettikiinnikkeessä on nämä sormet, niin tämä kiinnitys on myös GoPron mukaan kaikista vahvin, eli sellaisessa tilanteessa, missä kamera joutuu suurten voimien alle, eli liikutellaan kameran kiinnitystä voimakkaasti puolelta toiselle, niin tämä sormikiinnitys on ainoa, joka takaa sen pysyvyyden. Näissä
magneettikiinnikkeissä on sellainen ongelma, että nämä on aavistuksen heikompia ja saattaa irrottaa tuon kameran helposti. Tämä kiinnike tulee kiinni tähän nähtävästi magneetin vetämänä näin kumminkin päin ja se painetaan ja huolehditaan siitä, että nämä klipsut täällä menee kiinni ja tämä tuntuu kyllä jo aika vakaalta. Mulla oli tuossa GoPro 10 tämmönen lisävaruste kiinnitys, magneettikiinnitys ja se oli kyllä melkoisen huojuvaa, varsinkin moottoripyöräilyssä, missä kamera heiluu ja huojuu koko ajan, niin sitä magneettikiinnitystä ei käytännössä voinut käyttää. Tämä tuntuu erittäin jämäkältä kiinnitykseltä. Lisäksi hankin tällaisen akkulaturin, jossa voi ladata 2 GoPro-akkua samanaikaisesti, kunhan tämä on kiinnitetty USB-C-liittimellä vaan virtalähteeseen. Tässä on päällä toi latauksen varausta osoittavat ledit ja tämän laturin pitäisi olla kohtuullisen nopea tässä lataamisessa. Niin, minulla on nyt akkulaturi ja kaiken kaikkiaan 3 näitä uusia akkuja. Nämä 2 kappaletta tuli tämän laturin mukana, jolloin virtaa pitäisi riittää koko päivän kuvauksiin. Siinäpä nämä tärkeimmät ominaisuudet uudesta GoPro Hero 13 Blackista. Mitä mieltä olet? Onko tässä seuraava action-kamerasi? Kerro kommenteissa. Joku viikon päästä minulla on hyvä käsitys tästä ja teen täydellisen arvostelun. Jos tämä on sinun ensimmäinen GoPro, muista tilata minun kanavani. Teen paljon opetusohjelmia ja vinkkejä ja saat kaiken irti kamerastasi. Kiitos, että katsoit tämän videon. Paina peukkua, jos tykkäsit ja nähdään seuraavassa videossa.